Nyt alkava turnaus ensi viikonloppuna, tai itse asiassa torstaina alkava turnaus, käsittää toistasataa ottelua, 24 eurooppalaista huippujoukkuetta, huippuklubia ja aika merkittävän lopputurnauksen sitten joulukuulla. Sen kokoisen lopputurnauksen, että useimmat jo ihan sen kokoisesta turnauksestakin on ollut toistaiseksi saavutus. 36 ottelua tällä tiedolla ollakseen ikään kuin harjoitusturnaus. 36 ottelua televisioidaan. Totta kai siinä on myös ajateltu pelaajia siinä mielessä, että kun tämä on nyt laajentunut, tämä itse turnaus pelataan monessa maassa, niin kyllähän tämä on pelaajankin kannalta erittäin inspiroiva tekijä pelata näitä pelejä. He pelaavat tulevia mahdollisia työpaikkojaan Euroopassa ja tätä kautta mekin halutaan olla siinä mukana. Samoin me saadaan kokemuksia muista seuroista ja heidän pelaajistaan. Ja nyt ollaan nähty jo, että Suomeen on tullut ruotsalaisia pelaajia enemmän. Uskon, että osittain johtuu siitä, että on pelattu näitä Nordic Trophy-pelejä ja näitä European Trophy-pelejä. Eli tämä kansainvälistyminen näissä turnauksissa nyt tällä hetkellä niin tuo erittäin laajan tietokannan siitä, että mitä huippujääkiekko on Euroopassa ja sitä kautta sitä pystyy sitten myös vertaamaan tähän SM-liigaan. Kansainvälinen tasonmittaus seuratasolla ja muutenkin kuin pelkästään siellä jäällä siinä, että miten muut seurat toimii, miten ne markkinoi tätä turnausta, miten ne järjestää ottelutapahtumia. Mun mielestä se kaikki rikastaa sitä, että miten me pystytään kehittämään tätä meidän omaa jääkiekko-toimintaa, jääkiekko-bisnestä eteenpäin Suomen liigaa ja jokainen joukkue ja jokainen organisaatio tässä turnauksessa. Eli kehittää sitä tuotetta, mitä me tarjotaan meidän yhteistyökumppaneille ja yleisölle, niin se on kaikki sitä kehitystä, mitä Mikko tuossa myös mainitsi. Että näen tämän turnauksen todella positiivisena asiana niin urheilullisesti kuin muutenkin jääkiekkobisneksen kehityksen kannalta. Ja on tarjolla paljon mielenkiintoisia vastustajia, mielenkiintoisia jääkiekko-otteluita ja tietenkin täältä pääkaupunkiseudun vinkkelistä se, mihin meidän kausi viime vuonna päätyi katkerasti ja niin päästään siitä aloittaa todella mielenkiintoinen European Trophy-turnaus IFK:ta vastaan, niin mun mielestä tämä turnaus ei täällä pääkaupunkiseudulla voisi oikeastaan paremmin alkaa. Mutta kun mä ajattelin niin valmennuksen kannalta tätä turnausta, niin mun mielestä sitä toista puolta ei ollenkaan. Että tässä on vaan positiivisia puolia. Että just tämä nuorten pelaajien kansainvälisen pelikokemuksen saaminen, sitten tämä vanhempien pelaajien motivoituminen tähän turnaukseen ihan eri tavalla kuin pelattaisiin samoja joukkueita vastaan, mitä SM-liigassa nämä on tahkonut 10-15 vuotta. Sitten tietysti tämä turnausmuotoisuus tuo tähän oman ekstran ilman muuta. Sitten tässä on kuitenkin semmoinen jänne, että pelataan 8 peliä, ootko 2 joukossa. Ja sitten jos ajatellaan, viime vuonna se rasitus oli varmaan se lantin toinen puoli, ne jotka pääsi tai joutui lopputurnaukseen, oliko se viime vuonna jopa joutuminen, kun se oli ennen sarjan alkua. Nythän tässä on mun mielestä viisaasti katsottu viime vuoden kokemuksia, tämä lopputurnaus on joulun alla, joka ei sillä tavalla rasita joukkuetta ennen sarjan alkua. No joo, Aaro tuossa piti aika tyhjentävän puheen jo valmentajan hommista. Tietysti valmennus saa hyvää dataa noista peleistä, että kovia kansainvälisiä pelejä. Että se on hyvä homma. Ja pelaajan näkökulmasta niin tahkotaan kuitenkin 60 peliä SM-liigaa samoin aamuin vastaan. Että varmasti tuo uutta intoa sinne jäälle ja nimenomaan merkitys näihin niin sanottuihin harjoituspeleihin. Että kyllä pelaajille tämä on hieno tilaisuus. No mun mielestä on pelaajille niin todella iso juttu ja se, että pääsee pelaamaan heti alkuun näin kovia pelejä, kansainvälisiä pelejä, niin on loistava tapa valmistautua alkavaan sarjaan ja nuorille pelaajille se on aina tietysti mittari, että missä menee kansainvälisellä tasolla. On varmaan niin kuin hyvä nuorelle pelaajalle päästä pelaamaan kovia hyviä pelejä. Samanaikaisesti itselle niin mun mielestä kokeneemmille pelaajille niin se tuo ihan uutta haastetta ja uutta ulottuvuutta. Et joka kerta kun kaukaloon astuu, niin sitä aina pelaa voittaakseen, niin miksei pelaisi näitä kauden valmistavia pelejä, harjoituspelejäkin niin mahdollisimman korkealla tasolla ja jonkinnäköisen kilpailun muodossa. Että tämmöinen turnaus, niin tämä on loistava tapa.